Terve! Tänään onkin sitten vähän erityisempi jakso. Toisin kuin ehkä kaikki on voinut kuvitella sen mun edellisen jakson jälkeen, jossa mä katselin näitä erilaisia videolähettimiä siihen, että mikä sopii parhaiten sinemaattiseen lentoon, niin mä en ole nyt menossa tekemään mitään sinemaattista, vaan taas mennään näitä kaikenkarvaisia race-hommia tekemään. Ja nythän siis tilanne on se, että me ollaan syyskuun puolivälissä ja oikeastaan tää racing-kausi on jo ihan täysin ohitte. Ainakin täällä Suomessa. Joten, koska kisoja ei enää Suomessa järjestetä, niin mä olen menossa nyt Viroon. Mut kutsuttiin ihan Viroon mukaan kisoihin. Ja kun oikein kutsutaan, niin eipä sillä nyt voi sanoa sitten, että ei. Ja sinne ollaan nyt matkalla. Ja kuten ehkä saatoitte jo arvata, niin olen nyt ajamassa tällä hetkellä tuonne Länsisatamaan ja hyppään kohta sitten autoineni päivineni laivaan ja yövytään sitten Tallinnassa, jotta ehditään sitten riittävän ajoissa itse kisapaikalle Laisiin tonne Tallinnasta länteenpäin joku 90 kilometriä tai jotain sitä luokkaa. Joten nyt me vaan sitten ajellaan vähän matkaa ja sitten laivareissu. Nyt ollaan sitten Tallinnassa ja kello on, mitähän se on? Se on 20:10. Oli vähän ruuhkainen tuo Tallinnan keskusta, kun liikenne on aivan sekaisin ja sitten kesti hetken aikaa saada parkkeerattukin, mutta nyt pitää sitten seuraavaksi mennä vielä hakemaan jotain pientä iltapalaa sitten nukkumaan, jotta jaksaa herätä huomenna aamulla sitten suhteellisen aikaisin, jotta pääsee sitten sinne kisapaikalle riittävän ajoissa. Joten nyt heti metsästää vähän jotain ruokaa. Joo, no nyt olisi sitten aika lähteä ajamaan. Kello on 8:30, meillä on 1,5 tunnin ajomatka. Eli toisin sanoen me ollaan tässä sitten ihan kohtuullisen hyvissä ajoin perillä. Tunti ennen kisojen alkua, mikä on mun mielestä oikein hyvä aika saapua. Kun ei tiedä yhtään mihin on menossa, niin on vähän pelivaraakin. Jaha, selvittiin perille. Matkalla satoi vettä, mikä oli vähän, sanotaanko, ei kauhean houkuttelevaa. Mutta nyt alkaa näyttää vähän selvenevää ja tuossa ehdittiin mulle kertoa, että säännöstö sanoi, että ei enää tulisi yhtään enempää vettä tänään, mikä olisi kauhean kiva juttu. Nyt ollaan tosiaan perillä ja täytyy sanoa, että rata näyttää aika mielenkiintoiselta eikä ihan kauhean helpolta, ainakaan tämmöiselle nyypälle kuin minä. Eli jos katsotaan, niin täällä on tuo keskimmäinen aika jännä juttu ja täällä on triplaladderia ja ties mitä muuta. Eli luultavasti pääsen monta kertaa hakemaan kopua tuolta kentältä. Täytyy ottaa tosi varovaisesti ensimmäiset lennot ja katsoa, ettei riko kaikkea ennen kuin ehtinyt edes alkuun. Mut nyt mä voisin ihan auttaa, täällä on vielä vähän tavaroiden kasaamista. Me ollaan kisa alkaa vasta tuossa 0,5 tunnin päästä, niin autellaan vähän asioiden settappauksessa. Kisa on kuulemma ilmoittautunut tänään 30 listalla, mutta kuulemma niistä on nyt puolet suurin piirtein jäämässä pois ehkä, eli noin 17 kisaajaa on tällä hetkellä ainakin tämän hetken tiedon mukaan tulossa. Mukana on ihmisiä, jotka on menossa Korean maailmanmestaruuskisoihin ja ihmisiä, jotka on ihan ensimmäistä kertaa ikinä kisoissa. Joten hajonta lienee aika suuri siinä, että miten kovaa väki menee. Ja en varmasti ole ykkönen, en toivottavasti ole viimeinen.
ensimmäinen akku lennetty tai puolikas sellainen. Ja pääsin hakemaan tietysti kopteri tuolta radalta ja lähti akkukin irti sitten maahan törmätessä. Tuossa vähän kyselin, että minkälaista radasta oikeastaan on kyse, niin todettiin vaan, että tekninen. Ja joku 30 sekunnin kierroksia veikkas, paitsi ehkä niiltä, jotka on oikeasti maailman huippua, niin ne voivat vetää puoleen siitä, mutta sanotaan, että siis itselle voisi nyt sitten lähteä tavoitteeksi 3, 5, 40 sekkaa kierros, niin hyvin menee. Et tavoitteena se, että pääsee maaliin, sehän on se, millä voitetaan nämä kisat, eikä jäädä tuonne radalle, niin kuin ehkä edellisellä kerralla. Hetken arpomisen jälkeen päästiinkin sitten ratakävelyn pariin, jossa virolaisten suunnittelema rata paljastui koko kauneudessaan ja kauheudessaan. Lähtöalustalta lähdettiin kiertäen lippu, jonka jälkeen käännyttiin lähes vastakkaiseen suuntaan ja läpäistiin ensimmäinen portti, joka toimi myös radan maaliporttina. Tämän jälkeen piti ylittää este ja saapua portin ja lipun yhdistelmään lipun oikealta puolen lentäen portin yli. Lippu kierrettiin vasemmalta ja sukellettiin portista läpi, minkä jälkeen vuorossa oli kaksitasoinen porrasportti. Sen läpäisyn jälkeen oli täyskäännös ja 2 hyvin ohuen ja huonosti näkyvän portin läpi lentäminen. Kuulin Jannolta, minut paikalle kutsuneelta puuhamieheltä, että ensi kaudelle on heille tulossa kunnon kangasportit, mitkä kyllä tulevatkin tarpeeseen. Lähes näkymättömien porttien jälkeen oli vuorossa taas täyskäännös ja siirtyminen 2 vinokuution muodostamaan porttiin, jota kutsuin tuttavallisesti turkkilaiseksi viritykseksi. Syy tässä on siinä, että itse henkilökohtaisesti olen nähnyt ensimmäisen kerran kyseisenlaisen porttikombon Turkin osakilpailussa keväällä. Tämä kammotus olikin allekirjoittaneen aikojen surma ja en päässyt sitä yhtä ainutta kertaa puhtaasti läpi koko kisapäivänä. Lisää simulaattoritreeniä Turkin radalla tiedossa. Turkkilaisen virityksen poistumisesta oli osuttava heti taas lähes näkymättömään porttiin, joka vaati pilkulleen oikeaa lentolinjaa, jos siinä meinasi onnistua puhtaasti. Tämän jälkeen lennettiin porttikokonaisuudesta yksinkertaisesti läpi, minkä jälkeen saavuttiin 2 portin ja lipun yhdistelmään. Tämä kokonaisuus tuli lentää siten, että lippu lennettiin vasemmalta portit ylittäen, minkä jälkeen se kierrettiin ja oikeanpuoleinen portti läpäistiin alkuperäisestä tulosuunnasta. Tämän jälkeen käännyttiin 180 astetta ja lennettiin toisestakin portista läpi. Tajusin vasta jälkikäteen, että lensin ihan koko kisapäivän tämän kohdan hieman väärin, eikä siitä minulle sanottu missään vaiheessa mitään. Jäi ehkä vähän harmittamaan, itse ainakin olisin toivonut, että spotterit olisi asiasta huomauttaneet, jotta olisin voinut korjata virheeni. Seuraavaksi oli aika tehdä laaja 270 asteen käännös, jolloin saavuttiin 3 vierekkäisen portin ryhmään. Nämä portit tuli lentää järjestyksessä aina samalta puolelta, eli käytännössä 2 silmukalla. Tästä siirryttiin 3-tasoiseen porrasporttiin, jossa portit lennettiin alhaalta ylöspäin aina samalta puolen. Kun ylin portti oli läpäisty, niin tehtiin tiukka käännös oikeaan, jossa odotti 3 lipun pujottelu. Pujottelun jälkeen saavuttiin jo aikaisemmin läpilennettyyn porttikokonaisuuteen, mutta tällä kertaa siitä mentiin ylhäältä läpi vinoittain 2 porttia kerralla. Tämän jälkeen olikin jäljellä enää vain 1 portti, joka oli ennen maaliporttia. Tämä portti oli sijoitettu tahallaan hankalasti, jotta pilottien vauhdit tulisivat alas. Alueella ei ollut turvaverkkoja, joten se oli sinällään hyvä idea, mutta käytäntö osoitti, että portti oli liiankin hankala. Portti vaihdettiin myöhemmin lippuun, joka ajoi saman asian, mutta tarjosi huomattavasti paremman lentolinjan. Jaha, rata käytiin läpi ja täytyy sanoa, että jos tätä saa 3 kierrosta niin kuin läpi ilman, että on tuo tontissa, niin aika hyvä. Toi turkkilainen hirvitys, eli tuo 45 asteen kulmaan 2 kuutioa ilmassa roikkumassa, niin no, mutta ei se mitään. Onneksi on viimeinen kisa tällä kaudella, niin haittaa vaikka kaikki on rikki tämän jälkeen. Ajonottoon tehtiin viimeiset säädöt ja aikajot saattoivat alkaa. Virossa ei ilmeisesti tunnettu erillisiä harjoituksia, vaan kaikki lähdöt oli heti aikaa jo lähtöjä. Oma vuoroni tuli nopeasti ja pääsin ensimmäistä kertaa räpeltämään rataa läpi. Where's the landing? There's the landing. Yeah. 1200 milliamp batteries do not hold. Jaha, ensimmäinen lento lennetty ja yllättävää kyllä pääsin takaisin, mutta jouduin tulemaan pois kesken kaiken. En saanut 3 kierrosta kasaan, koska lensin 1200 mAh akulla ja kun ei rata ollut ihan selvä, niin tuli vähän harhailtua siellä täällä.
niin se loppui kesken. Ei päässyt koko 3 kierrosta. Joten mulla tuntuu vähän siltä, että pitää vaihtaa noihin isompiin akkuihin, mitä mulla on mukana, että selviääkin maaliin asti, ettei jää tonne radalle sen takia, että akku loppuu kesken. Se on kyllä noloa. Aika-ajot eivät kuitenkaan päässeet kunnolla edes alkuun, kun kelit lähtivät huononemaan reippaasti. Tuuli yltyi ja sitten alkoi satamaan. Ja niitä alkoi, vettä tulee ihan kohtuullisen paljon. Täällä tuulee tosiaan sillä, että lenteli tuolit kumoon ja teltta meinas lähtee ja näin poispäin. Yhden akun on ehtinyt lentämään toistaiseksi. Katsotaan, jos tässä nyt tulisi vähän enemmän kierroksia, niin kun on pakko lähteä sitten takaisinpäin, että pääsee kotiinkin tänään. Mutta eiköhän tässä nyt ehditä, jos ei muuten sitten vähän vähemmän qualification roundeja, mikä on varmaan ihan ok, koska mä luulen, että tällä radalla ei kauhean hyvä aikaa tuli anyway. Katoksien alla oli tungosta ja tuuli työnsi vettä sinne, joten koptereita ja sähkölaitteita suojeltiin pressuin. Noin puolen tunnin jälkeen sade sitten laantui yhtäkkiä. Sade alkaa hiipumaan ainakin toistaiseksi. Jatketaan kisoja. Tässä on nyt tommonen reilu puoli tuntia meni nyt tässä sadetta odotellessa ja pidätellessä. Nyt tietysti mä oon sitten aivan läpimärkä, ettei parane hirveästi tuota kopua tonne turttailla, koska en tietenkään ole pistänyt lakierejä, koska miksipä niitä nyt laitettaisiin. Sateen lakattua aika-ajot lähtivät nopeasti liikkeelle ja pääsin itsekin lentämään toisen akulliseni. Vaikka siinä oli hyvätkin hetkensä, niin yritys päättyi useamman törmäilyn jälkeen vähän isompaan törmäykseen, joka väänsi propellin siiven ylöspäin. Suureksi yllätyksekseni sillä pystyi vielä lentämään, mutta en halunnut riskeerata moottorin hajoamista ja toin dronen pois. Perillä sitten näin, miltä propelli näytti ja totesin päätöksen olleen oikea. Propellien vääntymisten lisäksi onnistuin kolhimaan muutenkin droneni siihen kuntoon, että vaihdoin sen matkan varrella toiseen. Vettä radalla riitti ja droneja kuivateltiin aika-ajovetojen välissä. Lopulta kuitenkin rata alkoi sujaa osaltani edes jotenkin. No niin, tässä on nyt lennetty jo jonkin aikaa näitä aika-ajoja ja puolisen tuntia aikataulun mukaan itse kisaa. Ja jos mä nyt oikein luen tätä taulukkoa, tuloslistaa, niin olen 8. ja täällä on 17 pilottia. Not bad, mutta voisi se mennä paremminkin. Yksi kopu on tällä hetkellä telakalla ja yksi vähän otti osumaa muuten, mutta lentää vielä ja yksi on täysin lentämättä. Että eiköhän tässä nyt päästä kisaan asti, kunhan ei aika lopu ja joudu lähtemään laivalle. Mutta joo, mennään seuraamaan kisaa. Loput aika-ajolähtöni eivät sitten olleetkaan niin onnistuneita ja lopullinen sijoitus niistä minulle olikin 9. Tämän jälkeen itse kisalähdöt odottivat. Joo, aika-ajat alkaisi olemaan meikäläisen osalta ohi. Tässä on nyt vielä 2 hittiä jäljellä ja sitten aika-ajat päättyy. Tällä hetkellä sijainti 9, koska viimeinen yritys meni aivan päin sitä itseään. Ja nyt sitten katsotaan, että jäänkö 9 vai ehtiikö joku menemään musta vielä ohitte ja tipahdan 10. Mutta siitä huolimatta tää on mennyt paremmin nyt jo kun mä odotin ja päästään sitten kisalähtöihin seuraavaksi. Se onkin sitten jännittävää, että mitä siellä tapahtuu. Kisalähtöni tullessa kopterini OSD alkoi sekoilemaan. Tämä oli varmaankin ennen siitä, miten tulisin oman lentonikin suorittamaan. Se ei ollut kaunista katsottavaa. Ei sitten alkoi. What the fuck were...
somewhere. Fuck! This is not going well. Tämän ensimmäisen koskaan suorittamani kisakauden aikana on minulle tullut nyt selväksi se, että tarvitsen lentämiseeni varmuutta ja muiden ajatuksien sulkemista pois. Nyt tällä hetkellä kisatilanteiden paineet saavat aina pakkani täysin sekaisin, minkä myötä teen yhdet päivän surkeimmista suorituksistani juuri silloin. Talven simulaattorikaudella tämä tuleekin olemaan ensisijainen harjoittelukohteeni, varmuuden hakeminen. Okei. No niin, niinhän siinä kävi taas niinku aina ennenkin, eli ensimmäinen kisalähtö ja tietysti single elimination, koska mikäpä muukaan. Ja mokasin sitten ja akku lähti irti dronesta ja koska akku lähti irti, niin en tietenkään päässyt maaliin ja sen takia oli viimeinen ja sen takia, koska single elimination olen ulkona. That sounds bad. Okei, no niin joo, mutta siis joka tapauksessa niin kisat jatkuu, mutta ei mun osaltani ja nyt keskitytään sitten vaan seuraavaan kisaan ja katsotaan kuka voittaa. Kisat jatkuu ja täytyy myöntää, että mä oon ihan pihalla siitä, että mikä on tilanne, koska tosiaan nää ei puhu suomea. No, se on ihan ok, mutta täytyy sanoa, että on täällä kyllä nopeita pilotteja paikalla. Ja nopeimmat on vielä lentämättä kokonaan, mutta nyt koitetaan nyt saada joku tolkku siitä, että mikä tilanne on ja ainakin voisi käydä vähän lunttaamassa tuloksista. Ja nyt lähtee taas ihan justiinsa seuraava kisalähtö. Tapahtumassa jaettiin useampia palkintoja. Palkintoja oli niin itse kisan voittajille kuin myös Viron EDRL-sarjan voittajille. Oli DJI Integra-lasit, iso litium-ioniakku, millä ladata kentällä asioita ja tietysti huikeat pokaalit, jotka olivat dronejen lähtöalustoja. Palkintopöytää katsoessa tuli vain todettua, että Suomessa kisojen sponsoritoiminta on hieman eri tasolla. Kisat voitti lopulta Elmars Misevic, vasta 15-vuotias poika, joka oli kuulemma dominoinut tänä vuonna koko EDRL-sarjaa, minkä kokonaiskisan hän myös voitti. Katsotaan nyt hänen finaalisuorituksensa ja hänet nähdään myös tämän vuoden maailmanmestaruuskisoissa Koreassa lokakuussa. Jaha, kisat ohi, voittaja selvis. The lucky winner. Unfortunately, I won't be here for the prizes because I really need to go to the ferry. So thank you everyone. Thank you. And again, congratulations. Hope you'll beat everyone else except the Finnish guys in Korea. And Can't promise that. and until next By the way, time. I'm also going to Korea. See. With Kim in the same team. Great. And good luck to you there.
And like I said, I need to catch the ferry, and before I do that, I have to take a leak. So everyone in Finland come to Estonia for races next year. Finnish guys, let's say come. yeah, next year. Oh, sun glaring. But anyway, hey, it's okay. Next year, I'm definitely at least trying to come to Estonia and trying to lure more people here. It was really fun. It's not so far away, but now it's far enough that I need to run. Okay, see ya. Bye.